Ja se on morjesta! Ja tervetuloa uuden videon pariin. Muutama viikko sitten tuli Instagramissa erittäin hieno viesti. Kerrottiin, että halutaan olla auttamassa vähän meidän pajan toimintaa ja että täällä on aina hyvä henki päällä. Siitä asiasta mä voin olla kyllä vähän eri mieltä, mutta henki on päällä ainakin. Ja niin kuin olette nähnyt, niin kova mäiskehän täällä käy, kun laitetaan fiestaa ja laitetaan eskorttia ja joka lajia. Ja tosiaan Instagramiin tuli viesti, että halutaan tukea teidän toimintaa ja nimenomaan huoltomiesten hyvinvointia ja yleisesti pajamiesten toiminnalle saadaan lisää mielekkyyttä. Ja kyseinen taho, K-Supermarket Suomussalmi, eli Itäraja, eli Susiraja, eli Kaukana, eli Raatteentie, eli Jarkko ja Kaisa Jokiperä ovat siellä kauppiaana. Itsekin autourheiluihmisiä, en ole ollenkaan tuntenut heitä aikaisemmin, mutta tosiaan Jarkko paiskas vähän viestiä sieltä, että meininki on päällä ja että he lähtee vähän tukeen toimintaa ja he on lähettänyt mulle nyt paketti. Mun tubettajanuran ensimmäinen unboxaus lähtee käyntiin tästä. Ei ole mikään esitetty juttu, että en ole kattonut pakettiin. Se on sinetöity ja puukkohan on aina paikalla, kun sitä tarvitaan, niin ruvetaan kattoon, että mitä Suomussalmen paketista löytyy. Ne, jotka väittää, että toi some ja tää lässyttäminen täällä on turhaa, niin se on muuten turhaa puhetta, koska tässä on ensimmäinen todiste siitä, että tämmönen voima sillä on. Mä luulen, että tuskin tietäs Jarkko meitin pajamiesten elämästä yhtään mitään, jos mä olisin pätkiä kuvannut Instagramiin ja semmoista, että tämmösiä kaikkia hienoja juttuja tässä mahdollistetaan pikkuhiljaa. No niin, täällähän on kirje. Tervehdys Suomussalmelta K-Supermarketista. Tässäpä talliporukalle kompiaisia, että saa suut makiaksi ja vielä vähän enemmän messingille. Kompiaisia, mitä mahtaa tarkoittaa. Ja itse kuljettajasuuruus Haapa Meisterille joku pullo vetomiesöljyä. Mukana myös lahjakortit, että porukka pysyy leivässä. Tsemppistä tulevaan kauteen, terveisiin Jarkko ja Kaisa. Pikkusen hieno homma. Siitä pääsette lukeen kirjeen. Kiitoksia Jarkko ja Kaisa. Olet nähnyt sitten niitä, mitä ne oli, kompiaisia. Ai ai ai, rahavelia tulee. Rahavelia tulee, erittäin hyvää. Mitäs täältä oikein? Ja suklaalevyjä Fazerilta. Kyllä nyt hemmotellaan SMX:in makeisia. Ei perhana, tässähän menee ajopuvut ja kaikki uusis. Sitten rupeaa tulee Royal Toffees ja siinä on K-ryhmän lahjakortti ja kyljesä. Niitähän tulee täältä, ai ai, lisää on tavaraa. Täällä on karamelleja ja näitähän on meinaa laatikko tolkulla. Mites, onko tää nyt sitten se, mikä se oli, vetomiesöljy? Korpelan karauttajat. Tyylikäs ja täyteläinen vanhan maailman vaalea laager aromaattisella diamanthumaloinnilla. Arkipäivän iloihin tai saunan jälkeinen raikastus. Tänään on lauantai-päivä, täytyy melkein saunan jälkeen sitten maistaa. Ja niin täällä on kaksi perhana. Se onkin sitten rajumpi setti tulossa jo. Ja makeisia on vaikka kuinka. Ja oi perhana, täällä oli kolmaskin vielä. Tässähän kyllä on nyt sitten meinaan pajamiehille ihan pikkusen meininkiä. Ensiluokkaisen hienoa toimintaa. Ei haittaa, että on välimatkaa ja ollaan kaukana toisistamme Suomussalmen kanssa, niin hienoa mieltä kyllä pystyitte tällä paketilla lähettämään. Mä uskon, että mä jätän nää tähän pöydälle ja kun äijä pamahtaa tallille, niin näytän kirjeen niille ja kerron, että kattokaa, teidän toimintanne on huomioitu ympäri Suomen. Käsittämättömän hienoa. Kiitos K-Supermarket Suomussalmi ja Jarkko ja Kaisa Jokiperä. Terveisiä teille sinne kylmän ja pakkasen ja tuulen ja porojen sekaan. Mä en tiedä, onko Suomussalmella vielä poroja. Kyllä siellä muuten taitaa olla. Ehdottomasti korona, kun hellittää ja kesällä lähdetään kesälomareissuun, niin sinne on kyllä päästävä käymään ja käydään yhdessä ajamassa vaikka legendaarinen Raatteen tien läpitte. Ei mitään.
Hieno idea tämä paketin lähettäminen. Toivottavasti muukin Tube-kanavan seuraajat, niin lyökää pakettia, tulee Moksunpajalle. Unboxataan niitä sitten ja katsotaan, mitä niistä löytyy. Kiitoksia, kun olette vauhdissa mukana. Morjes!